Jussi, millainen matsi? Oli jo melkoinen. Aikamoiset thrilleri järjestitte. Voititte siis 6-5 Oilersin. Kyllä. Kerrotaan vähän ottelua. Millainen peli se oli? No, me lähtiin Oilersaan vähän onnistumisia, että 3 vetoa meidän päätyy, 3 uppos sisään. Oli maailmanluokan laukauksia, mitä oli vähän maskiikin niissä ja vähän tahkottiin yli siitä ja 3-1 oli eka erä. Ja tokas eräs terävöitettiin usko omaa tekemiseen ja 2-0 niin voitettiin se. Ja mitä sä teit siinä? Herättelit joukkoa, miten sait porukan hereille, koska toinen erä oli todella hyvä peli. Me vaan puhuttui siitä usko omaa tekemiseen. Meidän päivän teesit oli sellainen peruspelaaminen ja usko omaa tekemiseen. Oltiin ennen kaikkea taistelua ryhmässä ja hyvin energinen. Me ollaan kumminkin Oilersiin nähden, me ollaan vuotta nuorempia tästä näin, niin meidän pitää jalalla ja energisyydellä pärjätä. Se ennen kaikkea se taistelutahto. No, kolmas erä ei alkanut mitenkään hyvin, oltiin yhtäkkiä 5-3 tappiolla. Joo. Mitäs sitten tapahtui? Kerro. Me ruvettiin siinä tilanteessa vähän rukaamaan kenttiin, mutta emme keretty. Saatiin sitten se yksi maali siinä ja sen jälkeen sitten kaksi viimeistä maalia otettiin Veska pois, Markus pois ja jauhettiin sitten 6-5. Ei ole edelleenkään harjoiteltu 6-5, mutta joskus onnistuu ja nyt oli taas se päivä. Niin, tuli vähän vanhat muistot Porvoosta mieleen. Vanhat muistot Porvoosta oli mielessä, että oli samat jätkät kentällä. Oli siellä Kortelainen ja Hämälä edusti sitä toista vastustajaa silloin, mutta samat jätkät oli kentällä. No, nyt matka jatkuu SM-sarja ja onnittelut siitä suuresti. Kyllä. Mitä siellä on odotettavissa? No, odotettavissa äärimmäisen kovia otteluita, 3x20 otteluita ja ajatellaan, me ollaan kokonaan puhtaasti 95-ikäluokkaa ja meillä on loistavia pelureita ja kasvamassa korkoa Tapanilla erässä ja ennen kaikkea me saadaan hyviä kovia otteluita ja ensi vuonna sitten on näytön paikassa ja sitten kun ollaan vanhempana. Mutta tavoitteena, onko mitään tavoitteet laitettu tämän vuoden SM-sarjaan? Ei ole laitettu, tää oli se suurin tavoite tästä SM. Nyt vähän juhlitaan jätteenkaan ja nautitaan tästä ja ruvetaan pitää kovaa treeniä, että pärjätään SM:ssä. No. Tämän viikonlopun siis Halloween Karkki ja Kepponen kysymykseen, niin taisi tulla karkkista meille. Kyllä tuli karkki ja jätkätkin saa tästä kyllä karkki. Hyvä, kiitos. Kiitos.